Stand-up-koomikko, roisto ja terroristi Miika Pettersson seuraavana! Tätä porukkaa. Jos ei tietäisi, niin luulisi, että ollaan Köyliön Lallintalon juhannustansseissa. Muakin on jännittänyt koko illan. Etupäässä kyllä se, että rikkuuko nämä henkselit. Mutta Sakari Kuosmanen oli oikeasti semmoinen aika, jolloin sinä, Kekkonen ja Keke Roosberg olitte kovia jätkiä. Ja nyt kun katsoo tätä puolityhjää salia ja sitten näitä muutamaa mitätöntä tyyppiä, jonka sanot vittuilla sulle 500 €, niin voidaan todeta, että siitä ajasta on aikaa. Joo, Heikki Silmenoisenhan piti olla täällä tänään, mutta se veti herneen nenään, kun sen seuralainen ei päässyt, ei se saanut tulla, kun Apollo ei päästä lampoita sisään. Kuulemma liittyy jotenkin anniskelulupiin, vittu en minä tiedä. Mutta kai tänne jotain mitättömyyksiä tuli paikan päälle, niin kuin nyt tää Amin Asikainen. Vittu mikä nimi. Harvaan tietää, että sulla on kaksoisveli. Idi Ihalainen. Sun sponsori oli Everlast. Näin jälkeenpäin kun miettii, niin olisi pitänyt olla Neverlast. Mutta ei mitään, kiitos Ami siitä, että sä oot antanut hitaalle oikealle suoralle ja epäselvälle puheelle kasvot. Aminiltahan operoitiin yhden hävitun ottelun jälkeen jalat, niin en tiedä sitten, itse olisin kyllä hakenut syitä käsistä. Aminihan on loisto esimerkki siitä, että jos vaan istuu ja on hiljaa, niin voisi luulla, että on tyhmä, mutta jos menee ja puhuu, niin ei ole mitään epäselvää. Ja on se oikeasti välkkö kaveri. Aminin mielestä maailmassa on kolmenlaisia ihmisiä, niitä, jotka osaa laskea ja niitä, jotka ei osaa. Sitähän sanotaan, että autistisilla on erityislahjoja ja... ja niin on Aminillakin valokuva muisti. Mutta sen kamerasta on tainnut muutaman vuoden olla filmi loppu. Sanoit mulle Amini, että teillä on 4 lasta ja nyt kun miettii, että... sen lisäksi sulla on tuo kehässä hankittu Alzheimeri, niin vittu te olette Kelalle kallis perhe. Aminin isä on tosiaan marokkolainen ja äiti on suomalainen, niin sehän tekee Aminista matkamuisto. Siellä on näköjään joku toinenkin mulatti, kehen sattu. Tauski, joo, moro. Sitähän sanotaan, että rakkaalla lapsella on monta nimeä, mutta sulla on vaan yksi. Tauno. Se on sitäkin osuvampi. Sun hittibiisit on aika siirappisia, tai ne molemmat on. Mutta kun katsoo Tauskin muijia, niin se osoittaa todeksen vanhan sanonnan, että hunajalla saa enemmän paskakärpäsiä kuin siirapilla.
Mut kyllä Tauski on saanut aikaiseksi, sillä on 3 ex-vaimoa ja 6 lasta. Se juo liikaa, laulaa lujaa ja korkealta ja joskus se herää myöhässä, joskus se herää putkassa. Toppaa olkapäät ja tikkaa muijat. Nyt kun mä tarkemmin mietin, niin mulla on itse asiassa ihan samanlainen kaveri. Terveiset vaan Rönnforsin Veijalle Sörkkää. Tauskellahan on kaksoisveli. Se adoptoitiin pienenä Saksaan. Sekin on laulaja, sen nimi on Scooter. Poikien isähän on Pili Idol ja äiti on joku malamilainen horoperse. Kuulemma. Sulla taitaa Tauskella maahantulokielto Viroon, kun sä käyt huorissakin Afrikassa. Tauskin mielestä mustissa naisissa on se hyvä puoli, ettei käsi väsy eikä rystyset aukee. Joo. Olisi sun Tauski pitänyt tietää, että se Henna ja sun suhde ei kestä, kun se on kiinalaisessa horoskoopissa lehmä ja sä oot sika. Tauskellahan on tapana sanoa, että rakastellaessa aika menee kuin siivillä. Niin ei mee. Sä oot vaan nopee. Tauskehan sanoi Virpille, että ihan viimeinen, mitä mä halusin tehdä, oli pettää sua, mutta se lista oli vaan niin lyhyt. Tuli eteen yllättävän nopeasti, joo. Tauskehan sanoi mulle takahuoneessa, että maailman paras keksintö on naisten stringit. Niin mä ei muuten oo, mutta on ne aika lähellä sitä. Joo, täytyy sanoa, että Tauski-elämässäni kaiken takana on se toinen nainen. Mutta ei siinä ole Tauski mitään järkeä, että sä pyyhit niillä ämmillä lattioita. Nurkat jää paskasiksi. Joo, Tauski on niin turhamainen, että sä jo tunnisessaan 2 kertaa samaan nopeusvalvontakameraan, kun ekassa kuvassa oli tukka huonosti. Sitten meillä on tää remonttireiska. Sä olit 80-luvulla aikuisten naisten hottis. Jotenka nyt sun ihailijoiden keski-ikä on 85. Eli sun fanipillu on kuin Parman kinkku. Hyvin riiputettu ja ilma kuivattu. Reiskalta löytyykin ransitin perästä aina purkillinen akselirasvaa. Jos sattuis flaksi käymään. Jorma pitää eniten elävistä naisista. Ja niistä parhaimmalta sokeet. Jorman vaimohan olisi halunnut tehdä abortin, mutta Jorma on tuhkamuna. Tää on roast. Jee, jee! Jorma on aina halunnut, että siitä tulisi jotain ja tuleehan siitä. Kusta ja paskaa. Nykyään on ihan ok olla homo, mutta kun kattelee niitä sun vanhoja valokuvia ja tuo, niin missä sä olit yläosoittamisen lappuhaalareissa ja siinä vitun dingotukassa, niin siedettiin sitä ennenkin. Sä näytät vieläkin siltä, niin kuin Bogart Company roudari olisi tullut ulos kaapista.
Joo, Jorma sanoi mulle takahuoneessa, että ne on Tauskin kanssa vanhoja kavereita, niin mä kysyin, että no mistä sä tunnet sen, niin Jorma sanoi, että naamasta. Itse asiassa Jorma ja Tauskin pienin yhteinen nimittäjä löytyy housuista. Jormahan tykkää läheisyydestä sen takia, kun sillä on niin pieni penis. Jorma itse asiassa ostui morsiammelleen 2 numeroa liian ison sormuksen. Ihan vaan, että se tietäisi, miltä Jormasta tuntuu. Kiitos, nämä on kaikki Googlesta varastettuja. Hyvin uppoo. Mikko! Sä näytät Ritva Valkamalta transuna. Evoluutioketjussa sä oot se puuttuva lenkkimakkara. Itse asiassa mä oon jo kauan halunnut tutustua suhun. Tai oikeastaan mä haluaisin esitellä sut mun vaimolle, kun sen luulee, että mä oon Suomen paski ja lihavin koomikko. Niin en oo. Wikipediasta löytyi susta artikkeli ja sen mukaan sä oot läski, runkkari ja luonnevikainen juoppo. Vaikka isäs oli menestynyt ja veljeskin on oikeassa töissä. Tämä luulee, että sä oot teidän perheen musta lammaslauma. Joo, ei nää kaikki oo hittejä. Sä kuulemma rakastat koripalloa. No ei kyllä näy päälle päin. Taitaa olla sulle semmonen salarakas. Mutta kuitenkin pelaat sellaisessa hedelmäkorinimisessä harrastelijajoukkueessa. Ihan omaa paikkaa. Heittävä vesimelooni. Sit sä väität yleisesti, että sä oot kehittänyt sen näkkileipädietin, niin paskat oot. Se on ollut käytössä yli 100 vuotta suomalaisissa vankiloissa. Tuu runkkari. Mä kuulin ihan viime tingassa, että sä oot tulossa tänne, niin mä yritin etsiä sua Facebookista, mutta en mä vittu löytänyt, kun palaan sun vasenta poskeen. Loput naamasta ei mahtunut profiilikuvaa. Sitten meillä on tää Sakari. Sakari, sä näytät hivin saaneelta sokerileipurilta. Mikä saattaa tietenkin olla totta. Jos on, niin sori. Sakarilla on ollut ravintoloita Playa de Inglesissä, Ideaparkissa, Kuopiossa ja Nuorgamissa. Mutta aina sen on jotenkin vaan vouti löytänyt. Sakarilta tuli levy viimeksi 2006 ja yleisön pyynnöstä huolimatta, niin se on menossa uudelleen studioon. Sakari toi ulkomaan matkoiltaan Kallanveteen rapuruto. Joo, Sakarihan on syntynyt Helsingissä, mutta teknisesti ottaen se ei ole ihan totta, nimittäin Sakari ei syntynyt, se jäi eloon. Et voi sanoa, että Sakarin lapsuus oli ankara sanan varsinaisessa merkityksessä, koska onhan se kätilöopiston roskalava nyt melko kylmä paikka 3-kuukautiselle sikiölle. Aake osaa arvostaa. Vaikka sillä kaverina olikin se istukka, niin ei se silti häviä. Sakarihan on sanonut monta kertaa ei viinalle, mutta ilmeisesti se on huono kuuntelija. Mutta tosiaan niin täytyy myöntää, että meillä on Sakarin kanssa jonkun verran yhteistä. Tämä tinkimättömällä työllä hankittu kakkostyypin diabetes ja porttikielto pizzaraksiin. Mutta tältä illalta mä en nyt enää toivo mitään muuta kuin sen, että se saisi arvoisensa päätöksen ja sä, Sakari, vetäisit yhden niistä sun suurista elokuvarooleista, etkä puhuis mitään.
Kiitoksia minun puolesta, oli mahtavaa olla mukana. Kiitoksia.